Tiesitkö, että tätä jääkiekkotemppua pidettiin niin epäreiluna, että NHL kielsi sen? Sen nimi on Spin-O-Rama. Näyttävä liike, jossa pelaaja pyörähtää 360 astetta, säilyttää kiekon hallinnan ja hämmentää maalivahdin täysin. Ja tässä tulee kaikkein uskomattomin osa. Itse temppu ei ole kielletty, paitsi rangaistuslaukauskilpailuissa. Rangaistuslaukauksissa Spin-O-Rama vei maalivahdeilta heidän suurimman etunsa jatkuvan näköyhteyden kiekkoon. Sääntöjen mukaan pelaajan täytyy edetä jatkuvasti kohti maalia suorittaessaan laukauksen. Mutta Spin-O-Rama venytti tätä periaatetta äärimmilleen. Pyörähdyksen aikana maalivahdit menettivät kiekon hetkeksi näkyvistään. Eikä siinä vielä kaikki, monet valittivat myös siitä, että luistimista lentävä jääsuihku osui suoraan heidän kasvoihinsa. Maalivahtien vuosia jatkuneiden valitusten jälkeen NHL puuttui asiaan. Vuonna 2014 liiga kielsi Spin-O-Raman virallisesti rangaistuslaukauskilpailuissa, mutta temppua ei kielletty kokonaan. Pelaajat saavat yhä käyttää sitä normaalin pelin aikana. Mitä mieltä sinä olet? Oliko kyse epäreilusta tempusta vai yksinkertaisesti liian nerokkaasta liikkeestä pysäytettäväksi?